krapulaa. Onneksi ne ei halua kuin yhden saitin vaan. Ne tulee tänne. Ei tuu. Ne tulee tänne. Spike down mid. Ei, se oli kaksi midis. Kuuntelaa. Joku on B. Jep, B tuli Viper vaan. Kolme on midis, ei se ole. Vittu kolme kurkassa samaan aikaan. Jep. Ihan sama sekunnilla. Spike planted. Oh, mikä klassikki. Ei tää riippuu tästä. Se tulee sieltä, voitte vaan tappaa se. Kuukulet sen, mutta tietää, että te ootte siitä. One enemy remaining. Oho. Oli jossain, se on varmaan ylhäällä. Defuse the spike. Me ei oo tää spike. Ei tästä kohtaa. Saadaan mikä suojas. No joo, anna mennä. Spike's dead. You're welcome. Skinny näyttää vitu tyhmältä, kun toi luisti liikkuu taaksepäin, tai mikä toi on. Toi yläjuttu. Ok, kaikki on tänne, mä tulin B. Ruusu 4 sekuntia. Ole mio, te quiero. Taas sama, linkis 2. Hawk out. I got enemies B. B:llä 2. Enemy spotted me. Enemy spotted B. Linkis vielä yksi, kun B:llä auttaa. Race! Vittu, kaikki. Täällä on spike. Spike down, mid. Spike mid. Siellä taisi olla vielä. Eiku ei oo enää ketään. One enemy remaining. Otetaan kattoo sitä. Take this! Tää on ehkä semmonen etäisyysruusu, missä ehkä tähtää. No on ihan hyvä jo. Tosta breachis lähtee kovaa. 30 seconds left. Kato sen toisen puolen vaikka ruu. Meikä vaikka siihen kulmaan. Ai se on siihen. Tuossa on nopea. Taas ruusu. Taas se teette ihan saman jutun, miten se teit iceboxissa. Sä annat sille sen marsali sille aina kurkkiin. I'm not getting the message. Leave it to me, I'll rough them up. Joo, saa aina, että se kurkkii itselleen, sit sä vaan tuut silleen, sulle mitään suojaa, sä et mene suojaa. Se vaan niinku saa ampua sua vapaasti. Mulla on ihan sama rekordi susta Iceboxista. Mä näyttäis sua se vaikka. Ja hiljasta joka puolella. Aa. Ei. Fuck. Mitä on ihan pierro. Last player standing. Ai vittu se tuli nyt. Spike planted. Vasemman saattaa chase. Flawless. I can't believe their vipers dumping all that shit in the air. I'll kill her. Toi chamber voittaa jokaisen yksi ykkösen.
Time to mobilize my pack. Yeah, too bad. Middle. Middle field. They found my trap. My trap destroyed. Sky on hot. Joo, jätti oli täällä. En tiedä onko enää. Päätyykö se? Spike planted. No, et ole enää yksi. Last player standing. Säästelee, okei. Trust me, they'll know what hit them. Kyllä ampuu muunkin pää ykkösen. You want to play? Let's play. Mitä vi... Ampu mut ilmassa. Mut mä asuin sieltä yks. Here we go! Die! Spike planted. Last player standing. 110 tohon Viperi. Se ei peri varmaan tuolla oikein. Ja 51 on. Team ace. Remember, bullets hurt. Joo, mä jään tänne kökkiin. Joo, sä et pääse pois siitä, kun sä kurkkaatsit sieltä. Mulla on maali. Joo. Nowhere to run! 140 chamberiin. Mä hävin varmaan tänään jokaisen yks veikkösen. Niin mäkin. Concussing! Welcome to my world. Kaalit. Spike planted. No, kaali meni B:lle ainakin. Trappi täällä. One enemy remaining. Oho, tuolla on miekeli. Se
halunnut sitä. This is just the beginning. Well. Ei sillä ollut. Sillä oli ihan paska skin, niin saat sukua. Aa. Anna sillä se parema. Minulla on ulti, voisin ostaa Spectren tällä raudilla. Spekuli. Find the weak point and break it. Näyttää kyllä vähän pahalta. Tuu 122. Bliat. Aalla on jälkin Viper, ne varmaan plantaa alle. Spike planted. Jetti oli vielä. Joo. Okei. Olis kiinni. Nyt ei. Voi vittu, nyt ei ihan sitä ehti. Saatetaan saa se. Jep, se droppa, sit kuuluu ääni. Ei oikein. Mä yritys. Kikkeli. Voi kikkeli. Okay, I only have like 78 grenades left. Hopefully that's enough. Mä olen köyhä. Mulle ei oo rahaa. Ah, sit mäkin myyn. Paitsi tee, kun me varmaan ostetaan. Ei kello oo varaa. Paitsi. Tää kaikki on moil. Let's make them dance. Kaikki on moil, paitsi ruusulle ei oo rahaa. Nice, hyvä Cassius. Eikö siis F, Ä, mennä vittu, tiedä mikä vittu toi? War. Aha. Ai saatana. Psyk. Chamber low. A. Spike planted. Tupla oppi. Last player standing. Helvetin ketjut. Jep. Joudut helvettiin. I'm over them. Tahit se. Just ei sitä mut pääsemästä helvettiin, kun mut on kahlittu tähän maailmaan. Sä veti sut sinne alas maailmaan. Ei, mä en nähny mitään. Seikmasee sut sinne. Miks sun pitää tehdä sit tommonen outo juttu? Mitä niin? Saatana vaan imasee sut sinne. Mitä auto siinä nyt oli? Ruusun pitää aina tehdä kaikista outoa. Se imasee sut sinne. Mä en tehnyt tätä ääntä, mä meinasin tehdä, jep, mut sit saa mä arvasin, että niinku tohon tehdä toi ääni. Keskistä kuuluu hirveä. Ai ennen kuin sanoo sana imu, niin vittu sieltä kuuluu. Ah, se oli ruusu, joka otti se orbi. Joo, älä pelkää. Vittu, se osu mua päähän kaksi kertaa. Ostiks tota hieman aresi? Ostaa aika paljon aresi. Sova B, ne molemmat toi B vissi. Gun here. Spike planted.
Kelle? No nyt niillä taitaa kyllä olla oppi. Koska on nyt kuoli. Concussing! Blinding! One enemy remaining. Hawk out! Flash out! Clearing out! Joku joutuu ottaa pommi. Nowhere to run! Koska... Ei, kyllä se saa sen. Ollaan 3-1. Taista. These new friends of ours are not too friendly. Gun here. Kiitos. Pyssykkä. I'm feeling generous, sanoi tuo Beast Boys. Se on ihan tuonne toivotus sille. I'm feeling generous. Oho, miksi sä painoit tätä? Okei, Kekon kuuluisat sanalausaudukset. You want to play? Let's play. Se hyppää aina tuolta. Se on dartti ja viper. Se on. Ai siellä on alla. Joo. Okay. Osu hyvin toi viper. Smoke läpi. Welcome to my world. Jet smoke slot is checked. Rapid. Smoke läpi. Spike planted. Vittu perse. Miten se pääsi läpi tuolta? Last player standing. Mä oon ruuhi pyöritään tää ruuhkaa. Mä kuolen. Joo, mutta se saber oli siellä ihan vitun nopea. Siis niinku oikees. Mä en nyt ole kuin se on siellä. Jotenkin mä juoksin nyt. Meni siitä nopeasti vaan läpi siitä soitista. Ei näkyy edes kartas. Et sä ois nähnyt sitä. Se on se Viper ulti, niin sit se ei näe mikään kartas. Vitu rasittavaa. Mä en ymmärrä miksi se on juttu. Ei se muutenkaan mitään. Siellä oli Viper juttu ja sit siellä oli smoke ja sit siellä oli mun seinä. No niin, vaikka näkis jotain, niin se ei näe minikartas. Enkä on muista se tyhmää. Mä en mä tiedä, se on ulti kuitenkin. Ok, ne tulee tästä vitun kovaa. Haista vittu, Chamber! Varmaan toi Chamber, mitä se tehdään? Hei, mä yritin lataa! 101 jettiä. Player standing. Suka. Suka. Se pelaa ihan vitu aggressiivisesti. Teleport's ready. Yep. Meidän chamber ei. Oli ihan hyvä. Ai jees, se sai sen tapon. Se osuu siihen. Onko nyt se kyllä kuolee. Tässä on pieni chamber diff. Se on vaan ainakin tää puolella. Teleport's ready. Ai niin. Vaikee kohta. Fuck you! Last round in the half. Se on niinku kolme kohtaa, kun menee ton seinän ohi. Missä ei voi olla. Mä ultaan midin. Mä että 3-9 ois taululla. Vielä no on. No on servus. Ei se oo. Kyllä se taitaa rusu olla. Tänne tuli vipuskan seinä ainakin. Luovuttaja sen niin ainakin sit on. Oi, nyt tulee myös drone bude. Ei se ehtinyt tänne asti. Onks se B-llä? Mulla tulee vittu A-lla. Ei, miksi mä teen sen? 130, se meni kyykkyyn. Tuli kaksi urkkaa. Urkki
sides. Super easy to pick off. Ehkä meidän hyökkäys on ihan... täyttä rautaa. Jumalten näytös. Mitä? mä olin sanonut, ai niin taivaan obeliski. Jumalten näytös. Jumalten näytös on niin parempi. Titanit ja sitten ajan näet jumalat. Katsotaan kaikki. Kattokaa nää sprayt menee tänne läpi. Sprayaa tohon. Mitä vittu, kun kattoo tälle nää sprayt katoa muut. Niin kun mä teen tälleen. Mitä vittua? Joo, mullakin. Clips in the Matrix. Seinä. Reloading. Vasemmaa vipuska. Bomb buddy out. One enemy remaining. Spike planted. Last player standing. Voi vittu. Varmaan ajaa sun asiaan. Chatit. Ees pinna kurkkasi. Clutch. Oho. Sky meni ottaa läteepusseja. Ihan vitu nopeasti kyykkää. Sillä oli varmaan vitu scroll wheelisessä kyykky. Jep. Mikään tässä ottais? Pitäisikö minä rottailee? Mitä sä tulet temmukaan? Mä en tiedä osta mitään. Lava bridge! Let's go! Mä voin aloita taas. Varmaan nää selkeet on aina oikeassa saitilla. Tuo chamber house. 27. No voi vittu! Miten se osu? Miten se osu? Se jetti tulee. Last player standing. Spike down A. Teleport's ready. 30 seconds left. No hyvä, kun se otti tuon spektreissä ja sit se ei taakse kattoo. Fight till the end, no matter what. Mitäs tässä tekis? Mitä? Välillä B:n. Mitä reittiin? Niille ei kyllä oppirahoja. This might be our last chance. I need to blow something up. Oi. Concussing. Chamber. Blasting. Get out of my way. Se chamber ei kurkkaa enää. Se on täällä se chamber. Spike down B. Mä näen, kuinka se toi vitu seiloi. Last player standing. Mitä vittua se osuu muu siinä? Ennen kuin mä ei osu siihen. Tää on niin sanottu teurastus. Match point.
One bullet, bro. Oh. That should be enough, yes? Kyllä, perse. Ne on nyt olisi aika myydä persettä. Persettä pitää myydä Neonilla. Mitä? Saatan vaan ilmaiseksi tähän mennessä. mä en saanut ne rahat. No se antoi rahaa ja mä ottanut perse ja rahat. Saakin taas oikealla saitilla. Jep, se on ollut joka kerta vittu oikea saitilla. Tulee. Mä olin mä ulttaan tänne ensin, mä aina aika menen sinne. Mä tulin, mut mä kuolin. Ulti ja flashi. Oli ihan sokea se jo. Kyllä taida tulla poikkoa nyt. Kyllä sä vai kuolee siihen, kun kävelee. Uskot se voi kuolla? Onko se työ vai dikee? Tohon voi kuolla. I got the spike. 30 seconds left. Se Viperi on osunut ihan vitu hyvin. Nyt kun vittu siinä ei ollut minä, niin se ei enää asukaan. Ei tää nyt enää ehdi lähtee. Ten seconds left. Defenders win. No ei kyllä ollut well played, mut... ei. Käyttiks kukaan vittu Skyn flashi hyväks? Sillä on kaksi assistia. Mä tiedän. Ei ketään kiinnostanut käyttää mitään noita meditiaattoriittu hyväkseen. Jätään ne utilitit sinne ja sit kaikkia seisoo sinne. Tumput suorina. Fuck you! Paras räydä oli kaks tappoa.